B. Elikkä meillä on etätreeninä 8 liikettä 2 kertaa läpi. Ja laitetaan ajastin 16 kertaa 40 sekkaa työtä, 10 sekkaa taukoa. Eli tehdään 8 liikettä ja käydään nämä 8 liikettä kahdesti läpi. Ja liike 1 on askelkyykkyhyppy kertaa 3 ja polvennosto ja ylävartalon kierto. Ja näitä vuorotellaan. Eli mennään askelkyykkyasentoon. Katsotaan, että polvi on samassa suunnassa varpaiden kanssa ja etumaisen jalan polvi on tosiaan 90 asteen kulmassa. Mennään askelkyykkyyn, hypätään 1, 2, 3. 3 askelkyykkyhyppyä. Sen jälkeen nostetaan polvi ja kierretään ylävartaloa. Takas alas ja 1, 2, 3 ja kierretään toiseen suuntaan. Ja jos tuntuu tää hyppy liian rankalle, niin silloin voitte ottaa ihan askelkyykky taakse, toinen, 3 ja nostaa polvia kiertää ylävartaloa. Ja sitten vaihtaa toiseen suuntaan, eli 1, 2, 3, ylävartalokierto, 1, 2, 3 ja niin edespäin. Ja askelkyykkyhyppy, niin voi olla myöskin ihan, että te ei tarvi, jos ei voimat vielä riitä, niin ei haittaa, vaikka pääsisi polvi tänne maahan asti. Se voi olla pieni koukistus. 1, 2, 3, kierto. 1, 2, 3, kierto. Sitten 2. Yhden jalan seisova linkkuveitsi. Eli laitetaan kädet yhteen, selkä suoraan, vatsa tiukkana ja rutistetaan niin, että ojennetaan jalka ja ylävartalo keskellä yhteen. Ja hengitetään ulos aina kun rutistetaan. Eli ja vatsa pysyy tosi tiukkana. Noin. 3. Sivuaskelkyykkyhyppy. Eli mennään sivuaskelkyykkyasentoon. Yritetään koskea toisen kädellä tänne maahan. Hypätään ja vaihdetaan jalat. Vatsa tiukkana ja tärkeää, että aina kun kyykätään, niin paino pidetään sen kyykkäävän jalan kantapäällä. Ja kun kyykätään, niin polvi menee varpaiden kanssa samaan suuntaan. Ja tämä sivujalka menee kohti suoraan sivulle suoraksi. Eli kyykky, hyppy, kyykky, hyppy. Näin. Sitten 4. Jalan nosto plus pekun nosto plus spagaatti istumaan nousu. Eli mennään seilinmakuulle ja voi laittaa kädet tänne pepu alle, jos alaselkä meinaa lähteä irti täältä matosta. Eli tästä vatsa tiukkana nostetaan jalat ylös, peppuu pikkasen ylös, lasketaan jalat ja tullaan spagaatti ylös nousuun. Taas seilinmakuulle nostetaan jalat, peppu ylös, lasketaan alas ja noustaan. Avataan jalat samalla. Eli vielä kerran. Voitte pitää myöskin kädet täällä pepun alla ja jos jalat suorana tuntuu liian vaikealle, niin voi myöskin jalat koukussa tehdä saman liikkeen. Eli jalat koukkuu, peppu ylös, maahan ja ylös nousu. Ylös, peppu, alas ja uudelleen alas. Ja mitä vaikeampi, tai sitä vaikeampi se on, kun pitää jalat koko ajan ilmassa. Jos jalannoston, pepunnosto ja spagaatti-rutistuksen jälkeen laskee jalat aina maahan, niin silloin se helpottuu pikkasen. Ja helpottuu myöskin, jos koukistaa niitä polvia.
Sitten 5. kyykkyhyppy plus jalannosto sivulle. Eli otetaan pikkasen hartiot leveämpi haara-asento, jalkaterät pikkasen ulospäin. Selkä suoraan, vatsa tiukkana. Kyykätään, hypätään ja laskeudutaan pehmeästi alas ja nostetaan jalkaa. Kyykätään, hypätään, toinen jalka. Ja nostetaan se jalka suorana, jännitetään koko se jalka tiukaksi. Eli kyykky, hyppy, jalannosto. Kyykky, hyppy, jalannosto. Ja siinäpä se. Sitten 6. lyönnit etunojassa. Eli mennään etunojaan. Kattokaa, ettei peppu tipu tänne alas, vaan ollaan tiukka linja. Ja lyödään irti, toinen käsi irti matosta vuorotellen. Ja yrittäkää pitää lantio mahdollisimman paikallaan. Eli tässä ei olisi tarkoitus heilua miten sattuu, vaan pitää se lantio paikallaan. Jalkaparusprintti, 7. Eli nostaa ylös ja polvet koukistettuna, selkä suoraan, vatsa tiukkaan, pieni etunoja tai etukeno ja mahdollisimman nopeasti sprintataan haara-asennossa. Koko 40 sekkaa. Ja sitten liike 8. Lantion työntö etunojassa, eli mennään taas sinne etunoja-asentoon. Ja nyt työnnetään lantioa eteenpäin, eli ja vatsa pysyy tosi tiukkana. Tää näyttää tosi helpolta, mutta sitten kun sitä alkaa tekemään, niin se ei olekaan ihan niin yksinkertainen. Eli nämä 8 liikettä 2 kertaa läpi. Jos haluat päästä helpommin, henkisesti helpommin, niin aseta ajastin 8 kertaa 1 minuutti. Ja teet kaikki liikkeitä minuutin verran, niin teet vain 1 kierroksen. Mutta jos laitat ajastimen 40 sekkaa työtä, 10 sekkaa taukoa, niin näet tehdään 2 kierrosta läpi. Sitten ennen tätä treeniä tietenkin venytellään hyvin ja treenin jälkeen viilennellään ja venytellään myöskin oikein hyvin. Ja ei muuta kuin paljon tsemppiä päivän treeniin.